Oikein paljon tervetuloa katsomaan mun ensimmäistä vlogia tällä kanavalla. Tässä vlogissa meillä on kisapäivä Leevi Mutko Cupissa ja tää on toinen osakilpailu tänä kesänä. Ja tässä on ekaksi nyt treenit ja sen jälkeen on kisa, mäkiosuus ja sen jälkeen juoksuosuus. Ja tää video on tehty yhteistyössä K-Supermarket Okeroisen kanssa. Sitten treeni takana ja seuraavaksi sitten kisaa ja tälleen kuumana päivänä tärkeä pitää nesteytyksestä huolta, niin tänään Oshen voimalla vedetään Okesta tämäkin saatu. Stop it! Get some help! En tiedä mitä tein tuolla, ei mitään samaa kuin treeneissä. Pitää vissiin tänään, että taas juosta aika kovaa. Ei nyt valitettavasti tälläkään kerralla saatu määstä sitä, mitä lähti hakemaan. Kyllä saa poika taas aika kovaa juosta, että tuo voi johonkin järkeville siellä nouttaa. Nyt sitten vähän evästä ja lepiä ja sitten juoksemme. Ruokatauko. Aikataulun mukaan 45 minuuttia juoksu alkuun, mutta en usko, että alkaa ihan silloin vielä. Ja nyt on fiilis ihan ok. Latautunut siihen, että tänään juostaa jalat vaikka alta. Ja, oi, eikä tässä. Juodaan. Tosi tärkeä nesteytys pitää huolta ennen kisaa. Että ei lähde taju tuolla, koska nyt mä oon oikeesti ilman mentaliteetille. Tänään lähtee henki tuolla. Edelleen nesteytyksestä pidetään huolta ja nyt pirkan BCA, vähän kofeiinia, kisaa niin jaksa. ASMR. Kyllä se maistuu. Käydään ottaa vähän haastattelua täältä. No niin, urheilija haastatteluita. Ah, täältä päästä aloitetaan. Okei. Okay. Mitkä on fiilikset mäkiosuuden jälkeen? Aika huonot. Miksi? No, mun toka hyppy ei onnistunut. Voi pahus. Mitäs sulla fiilikset tälleen mäkiosuuden jälkeen? No, ihan perus. Aivan. Mitäs Heta Hirvan? No, paremmathan voisi aina olla, että ekon kierroksen jälkeen luulin, ettei tule yhtään mitään, mutta onneksi toka oli vähän parempi. Mahtavaa kuulla. Lähdetään takaspäin tästä, niin mitkä on tavoitteet tonne baanalle niin sanotusti? No, parantaa viime kerran juoksuaikaa ja pitää mahdollisimman hyvä sijaan, vaikka se nyt on vähän... Niin. Aivan. Luuletko, että allekirjoittanut ottaa sut kiinni? No, toivon, että ei, mutta... En nyt kommentoi asiaa. Se jää nähtäväksi. Mitäs sieltä tavoitteet? No, varmaan voit juosta Hetaa kovempaa. Okei. Täällä on keskinäinen kisa. Mitäs Empul? No, juosta kovaa. Aivan. Joo, lähdetään pois täältä. No niin, lämpä vauhissa. En yhtään tiedä milloin alkaa kisa. Ei haittaa. Mut kohta.
juokse kovaa. Mitä fiilikset? Ihan jees. Kroppa hyvin hereillä ja hyvä tunne jaloiset. Noin 10 minuuttia starttiin. Mä lähden Aaltolähdessä. Laitetaan rokki soimaan. On Iiroma Tähkönen ja Jaaren Hiikka seuraa. Hänen jää. Isä näkyy jo. Ei oo pitkä. Me. Kauan missä ei oo pitkä. Tuu, syty. Misa, heille veti hyvin menee. Näin maalissa numero 82, kilpailija numero 82, heille Misa Viljo. Ai saa. Edelleen nesteytyksestä huolta kisankin jälkeen. Hyvähän se juoksu oli, mutta kun ei osaa hypätä, niin... Niin. Tuntui taas pahalta, mutta tuntui samaan aikaan tosi hyvältä, mutta... En tiedä. Kaivelee hyppy. No niin, Pyry. Kisa on takana. Mikä fiilis? Ihan hyvä, että mäki oli ihan hyvin suoritettu omasta mielestä ja juoksukin meni tosi hyvin. No sehän on hyvä kuulla. Millä lähdetään jatkamaan tästä ensi viikkoa? Millaista treeniä on tulossa? Kovaa treeniä. Se on hyvä. Semi. Kiitos. No niin, juoksu takana. Millainen fiilis on sieltä? No, tainahan se voisi mennä paremmin, mutta kyllä näistä selvitään. Ihan ok. Kuma. mitkä on kuvaajan kommentit juoksusta? Oli hyvä juoksu, mutta mäessä vielä, niin äijä on kyllä ihan goatti. Vähän pitää vielä petrassiin. Aivan mahtava juoksu, ihan rehellisesti. No niin, nyt haastattelussa Dynamic Duostakin tuttu. Elmo Kähkönen. Mikä on fiilis kisän jälkeen? No, siinä kävi taas silleen, että mä oon tämmönen kakkoskierroksen sankari, että eka hyppy 6, toinen hyppy hyvä. Sitten lähden taas sellaisesta vähän epämiellyttävästä tilanteesta juokseen. Juoksin kovaa, oli varmaan minuutti parempi aika kuin viimeksi. Ja taas kävi niin, että näin Aapon viimeisen kierroksen alamäessä, tai siis niinku ylämäessä. Sitten se pääsi alamäkeen ja jäin sille pari sekkaa. Ai saab. Viime kisassa mä voitin sut parilla siellä, nyt toisinpäin. Aika tasaisesti ollaan vedetty tää kesä. Miten jatkuu sulla tästä ensi viikko vaikka? Ensi viikolla joka päivä mäki. Oikeesti? On. Tavoite päästä mahdollisimman paljon 9. Ja siitä sitten kesäasemia Kuopion kohti. Kisapäivä on nyt takana. Olin lopulta 6. Ekassa osakilpailussa olin toinen. Pieni glowdown tähän kohtaan tuli. Mutta ei siinä taas nesteytetään juoda. Juoksu taas tosi hyvä. Ja varmaan nopeampi aika kuin vielä viimeksi. Mut mäessä taas pää petti kisaan ja pitäis oppii vaan hyppää niinku kestää toi kisatilannekin vähän paremmin välillä. Sen tästä lähdetään kotiin palautumaan ja huomenna taas lukio jatkuu. Seuraava video
En tiedä, milloin tulee, mutta toivottavasti pian. Ja nyt ollaan saatu tämän kanavan vlogit polkastua käyntiin. Joten ei muuta kuin seuraavaan videoon. Ja jos sä tykkäsit tästä videosta, laita peukku ylös ja myöskin tilaa mun kanava, jos sä tykkäsit tästä. Moro! On juotuaan, kaksi miestä tutkii muistikirjojaan. Toinen tuskailee, kun sivut täynnä on. On toisen kirja pitkään ollut sivuton.